Niin. Ja tervetuloa taas tänne Battlefield 3 hulluun maailmaan. Pistetään tykität vetelemään. Mitä? Ollaan pysy hyökkäämässä. Joo. Hyökkätä niin saatanasta tätä auta. Hei! Minä tarvin jo kyytiä, Dilso. No minä en kyllä maksa saatana. Nyt mennään. Meillä on auto täynnä. Liikkuu. Siinä on tienvarsipommi tossana. Ei se ollut. Aha, mennä tätä kautta. Mihes? Näette mun eeppiset taidot kohta. Ammu kaikki naama. Älä aja seinään. Tuolla se autotalli mennä sinne. Sinne vaan saatan se paukku. Kaikki kuolee. Hui, se oli vihollisia. Eikä. Ei se ollut. Tossa on yksi. Aha, tähän menti kuolee. Jäsenesti. No, sinne kuppasit yksi. Minä menen tänne. Hyvä juttu. Äijä on siinä snivanka runkkaile. Hei, mennä tästä tänne mieluummin. Joo, nyt mennään. Mikä äijä? Se on oma. Mun hitto siinäkin oma. Hirveesti omi. Onhan meilläkin ammuja oma. Onks tää omi? Onhan täällä omi. Omi joka puolella. Siinä on kun pommit on mennä yläkerta piilaakin. Kato nyt, että se löytyy ei mitään. Tänne kiivasti mennään piiloon. Onks se vihollinen katolle niin? Joo, se tuli käänni. Hännä jätkä tuli sen. No, mut se nassu saatanasti. Kupsi sinne. Tuo oma. Hui hitto, joku ampuu tuolta, kun omis. Onks tää vihollisia? Siellä on vihollinen. No, mutta sitten saatanasti. Kupsetti sinne, niin kuoli. Tuleeko tänne? Hetää pommi alakerta. Katsotaan, että oi saatana! Skumppaani tuli ampu. Onko se suomalainen? Vetäle vaan skumppaa joka päivä. Snipalla tyketti. Aika sairas. Missä me ammitrykki menee? Tiiä. Se oli tuolla, joo, mennä sinne. Niin. Ai vitsi, on ollut tankki tuo. Heippa. Hei, kato. Äijii täällä hirveesti. Omi. Tulkaa tänne, mulla on panoksi täällä. Vihollisiin se siis. Hui hitto, se on snipa. Tsekka. Meneekö läpi? No ei mene. Se oli millimetrin paksuinen. Tommonen hirveä juttu siinä. Missä viholliset menee? On kuollut kaikki. Tuolla on vihollinen. Ai saatana! Hullu erkki. Ampu naama. Aika sairas se pukko. Ah, ui vitsi. Tsekka. Hei, tuuppa tänne. Älä ammu enää. Ahahaha, kupsahti. Tittidididididi. Älä tuu eteen. Minä pistän paukkuja mun pyssyyn. Show me your face, you bitch. Älkää ampuko minua, helvetti. Mistä tämä kökki? En tiedä. Joo, kiitti. Hirveä runkkari ampu sieltä. Tulkaa herättämään henkiä. Haluu leikkiä Jeesusta. No ei sit leikitä. Ei mäkisi. Ei mäkisi. Onks me tankkii tuonne? Ei oo. Ei, siellä on lentokoneauto. Tuolla auto. Tulkaa mun kyytiin. Tuleeko kukaan kyytiin? Piip piip. Ei tu. Mennään, ai saatana. Äkkiä karkuun. Mennään tätä kautta. Tänne mennään ylös. Base taken. I await orders to move up to the next base. Hui hitto, pampi läppi, nao! Tankki on siis. Bambi tankki. No. No, mennään tälleen. Oh, sorry. sorry. Mennään tästä. Hätä, hui hitto. Mentiin siitä. Joo, vähän paukku. Ei hattaa. Hei, täällä ihan hitosti. Mä hätän niiden päällä. Oh, sorry. Sorry. Vitsi. Mennään tänne. Joo, mennään tätä kautta. Minkä me päästään, en tiedä. Oi saatana. Minkä me mennään? Seinä. Ihan jees. Mennään tästä. Joo, tonne noin. Auto ihan paskana ihan, että onko tää vihollisia jossain? Tossa joku juttu tuolla. Oho, joo, miten tää menee? Nyt vähän niinku olisi joku juttu tuolla meidän alla, mitä näyttää, että raahautuu perässä. Kato, siinä on vihollinen, tulee box, kuoli sinne. Tuossa on lisää, mennään ihan täysin päin. Oliko se jengi? Oli se jengi. Terve jätkä, miten menee? Ei hitto, kato, mikä toi on? Se on tommonen juttu, mennään täällä. Mennään perros, älkää ampuko! Sattu ihan saatanaisen paukusta. Hei, älkää saatana ampuko. Oh fuck! Minä oon täällä heitä pommin tohon noin, tulkaa vaan. Muuten, oi saatan! Puukko tuli perässä se hullu juttu. Meni mun pommiin vielä siitä. Oho, hirveä tserkrussi oli. Siinä on hyvä meininki. Missä meidän Amtrak menee? Siellä se, mennä sinne. Se on toiminnan keskellä. Hypätään pois. Moro, mitä ei? Ja mitä te hetket teette? Hetkää granaattisen niin saatan, menkää perään. Täällä on vihollisia varmaan. Onks tää vihollisia? En tiedä.
Hei, älkää ampu mua. Hullu juttu. Paukku vaan niin saatavaksi joka puolelle. Asena vihalle. Hyvä, ammut sen. Missä nyt tää pommita? Tossa yksi. Mennä sinne. Mennä sinne, otan paukku lisää. Älkää ampu mua. Mennään pistään pommin tän. Kolmatta osa. Mä saan pommia sen. Ihan siisti. Mennään tähän kökkiin. Tulkaa vaan. Minä tulen tänne pammun pompi pupam. Paukutan teitä. Pam pam. Hei, moro äijä, mitä teet? Siellä on joku näköjään. Tuli granaatti, hypätkää pois sen. Kukaan ei kuollut siihen. Tule tänne, niin kupsati. Fuus kängeli. Gängeli. Mennä tästä. Ei oo ketään näin siellä. Aatko mulle paukku, mä oon granaatti. Onks tässä paukkuja? On siin. Kiitti. Ai saatana! Sattu vähän. Ei paljon pikkasen. Älkää kuolko. Mitä se ihmettelee? Ihme mies. Onks mun granaatti? En tiiä. Missä niitä vihollisia? En tiiä. No niin, jatket seurataan. I have a plan. Master plan. Man with a plan. Mikä helvetti sit edes? Joo, nyt mulla on granaatti. Mennään. Mä tuun siitä sun ohi takaa. Ennen se tuu, kun juoksen saatan kova. Minä menen tästä. Onks oliko oma? En oo musta. Vähän yritin. Kutittele. Mennä tästä läpi. No niin, saatana granaatti jätkät! Joska! No, auks. Mistäs? Tosta meni kyykky. Kökkimä. Hyvä jätkät. Näyttäkää niillä. Ui, hitto. Menin piiloon. Kuka sieltä ampui, joku runkkari? Joku yritti ampua. Hei! Ei pysty hyväksyä tollessa snipailua. Missä se snipaa? Missä? Tuolla joku. Onks tossa? Eikö siinä merileikkää? Mennään vaan alas. Kuolemaan. Ai me ollaan näin pitkälle. Ai hullu. Hyvä jätkät. Hei, antako mun granaatti? Kiitti. Oh fuck. Granu tuli tänne. Ei se tullu. Tuolle vieni. Heitä sinä jonnekin tonne. Oma on siellä. Ehdota. Ottakaa sit vaan oman granaatti. Tuntuu hyvältä. Terve. Näyttäkää naamanne. Ei uskalla. Missä kaikki on? Minä me yli. Suojatkaa. Ei suojannu. Ei nyt tarvinnut suojausta. Tota, tuolla on pommi, mennä sinne. Noni malarai, tuutpa tänne enää. Eikö malarai? Come on! I'll cover you. Let's move out. Go, go! Come on! Ei tuu. Mennään objektiin A. Tässä vaan. Hyvä. Hyvä meininki. Mie piste pommi. Suojatkaa. Kiitin. Saatiin pommipisteet. Paukahtaako? Huhitto, onks oma? En tiedä, oo. Hyvä. Onks tää vihollisen granaatti tuossa keskellä pihaa? Pam pam pau, paukahti. Siellä on oma sniperi. Hei, älä tuu siihen, niin mun paikka. Heti oman paikkas. Ai saatana, kun paukat. Ei haittaa. Juman suikeli. Granaatti. Hysät. Saatiin pointseja. 10 points. Oliko se vihollinen? Ai hitto. Rysäyti. Tappi. EC86. Aika hullu ukko. Tuli vähän töyttäs. Level 8. Scar Hall. Tänään ostanut peliä. Noni. Missä meidän M-track on? En tiedä, varmaan tuhoutumassa on tää vissiin. Ei haittaa, mennään täältä. Mennään täältä joo. Mitä sä ihmettelet? En tiiä. Mihin mennään? Jätkä tänne päin. Sieltä tulee paukku nyt tähän fakisti. Niinku fakistiikka. Enkä kuin logistiikka. Kuka sieltä saatana ampu? Tuolla on snipa. Ai jaa, kiitti. LSD Master Vladi. Oho joo. Ihan jees. Jumman suikkeli. Onko meidän squadis ketään? Onhan tän jengi ihan saatanasta, voi pystyä sinne mennä. Koska ei ollut squad leaderi. Ai saatana, kiva paikka. Siippa dippa pidi pidi pap.
Hippa-dippa-pa-dippa-pa. Älkää mukaan. Minä hyppään tänne näin. Kiitti. Tuli tämmönen mustavalkoinen lefane. Jossa on vihollinen. Älkää ampuko. Hirveet miehiä. Tai naisia. Tai nyt toisia. Kolmantia. Huito. Sikka. Mennä granaatin tohon noin. Granaatta! Mihin se meni? Sieltä tuo. Mikä en tiedä, mistä tuo. Mihin se meni? Kartas meni niin saatana se eski vihollisiin. Syy meni. Ammuttiin ohi joku 500 kertaa, mutta pistoli päähän. Tuu vaan. Hyppään tästä. Hui hitto! Hurlu cheateri. Hullu siis. Cheateri. Saatana. Iveidas. Pisti joku hirveen tommosen... häirintäsysteemin päälle. Mennään tuonne Malareen. Joku mikä tuonne Malareen. Kaveriks. Ihmettele. Joo, jos päästään. Onks nipasalle töitä ääsi? Se voi olla. Vaikuttaa siltä. Siinä on kuollut joku. Täällä on oma. Mennään roskikseen. Ei me mennä. Huhitta! Joo, terve! Juman kautta! Hullu mies. Pitäisikö mä kämpiä? Ei kyllä pysty, kun meillä on tota... Huhitta, kiitti! Jeesus, täällä on nyt. Otas kunnon tykkää tähän. Tähän vaan. Tuolla oli joku vihollinen jossain. En tiedä missä, mutta jossain. Tuo meni. Mennään sinne töyttä. Tykitetään perseeseen. Tää onkin. No jäätä siihen, kiva. Hui! Joku ampuu. Siinä oli! Kuoli pois! Miksi ei kuoli pois? Kuoli se jonnekään. Joo joo. Ja jes. Ja missä pommi on tuo? Tai mikä satana MK onkaan? Älkää ampuko. Älkää ampuko minuun. Se on sattu. Ai saatana! Rooma. En mitään ampu sitä. Se on suuttu. Kuka mua ampun? Hullu meijät. Hei. Suojatka. Hyvä, kiitti. Kiitos. Oh, tötsä lähti karkuun. Ai saatana. Paukat. En tähtä. En varmaan tähtä. Ei tarvi tähtä. Ammu pää. Headshot. Se on kuin toinenkin. Eikö se ole roskis vaan? Entä, ei, vitsi, oli granaatta siisti. Älä minua ammu. Kuoli sinne. Mitä helvetti? Jengi vaan kuolee. Tarvii ampua vaan sinne päin, niin kuolee jengi. Saatasti. Kuolki joku. Sinnekin kukset. Juu. Tää on aika jees. Oho, tankki tulee. Ammutas tällä. Oho vaan. Ei osuttu kuulka etkä. Onks se paukko mulla? Voisit tösäyttää tonne näin. No niin hyvä. Nyt on hyvä meininki etkä. Pistäkää sinne hirveesti paukku. Mä tösäytän tällä näin. On. Kukaan sieltä. Ai hitto. Nyt sattuu. Ei sattunut. Skupsata kaveri sinne. En näe mitä. Siellä on joku. Sinne kupsahti. Sinut ainakin. Oho, loppupanokset. Suojatka. Valmis. Joku ampuu. Se on tankki. Hei, älä ammu minuu. Olisiko paukkue? Ei oo. Onhan tossa. Jumakalta. Hullu. Siinä on sulle. Osuttiin. Onks siisti? Siihen se vielä on pökkiä. Pökkiä menemään. Hyi hitto. Missä menee? Tuolessa. Osu! Pisat! Mui helvetti, joku ampus on. Älkää korjatko sitä. Ammu teitä naamaa. Posaati. Kuoli joku. Kratos 1 ble. On sen nimi. Älä ammu minun. Mui hitto oma meni eteen, kun varmaan kuolee. Ees kuollu. Ihan jees. Missä se on? Siinä niin. Onko se oma? Joku kävi kaappas näin siisti. Ammu kyllä saa tänne tonne kumminkin. Ei se ketään ole. Omakin tankki, nyt on hyvä meininki. Tää on tykin käteen ja rupee runkkaan sinne. Eiku ampu. No niin, saatiin mä sinne. Sieltä tuli joku. Hei, terve. Mä muistan naamaa kaksi. Et kuollu. Häästi saatiinkö? Kuolkaa nyt saatana. Mä katsoin niinku hardcorea päähän, mutta ei mitään, mitään tapahdu. Loppuks mun panokset. Mä pystyn loppuun.
Hei, missä vihollista? Lähti karkuun, kun mun suunnitelmat. Minä tuun sinne, niin. Joo, älkää ampukaa. Hyvä, kiinti. Käykään pistää se pommi sinne. Mä näin itse pistää se sitten. Mä kaiveroin nyt tänne sinne. Oh, hävitti. Voi helvetin äijät. Joo, sankaroin taas ihan helvetisti. Omat oli ihan hukas. Mut joo, katsotaan mitä me saatiin. Ei mitään, pistetään. Tapoin kaksi auto. Ihan jes. Mut hei, jätetään tätä tähän ja jatkaa ensi kerran lisää, katsotaan mitä saa aikaisemmin. Alright, nähdäänpä ja morre.